harvinaisesti jakoivat seitsemännen sijaan loppukilpailussa parikilpailussa Unkarin parin kanssa, kun sadasosalleen täsmälleen samat pisteet. Nämä parit saivat viidellä hypyllä, mikä on tosiaan aikamoisen harvinaista, mutta niin vain kävi. No niin, Alena Hamulkina Valko-Venäjältä aloittaa ja tämä on kisan helpoin hyppy. 2,4 kertoiminen eteenpäin, 2,5 volttia taittain. Tämä hyppy kun on hypätty, niin sen jälkeen voi sanoa, että tuosta sarjasta löytyy ainoastaan 2,7, 2,8, 3 tasan ja 3,1 kertoimina kaikille kilpailijoille siis. Ja näin ollen niillä hyppyjen vaikeuksilla ei enää sitten kyllä eroja tehdä, se tulee ihan taitavuudesta sen jälkeen, eli aika lailla samanlaiset sarjat kilpailijoilla on. Mutta Alena Hamulkinan eteenpäin hyppy on nyt sitten, suurin osahan tekee eteenpäin hypyn 3,5 volttina, tai kaikki muut tekevät, ja tämä Hamulkinan on siis vain 2,5 volttia ja sen takia kerrointa 2,4. Sellainen vakaa alku, mutta toki tuo veteen tulo oli vähän yli, eli ei välttämättä paras mahdollinen. Hänhän ei saanut tästä alkukilpailussa kuin 46,8, eli ei tämä mikään helppo hytty hänelle ole. Hyvä ojennus, 48 pistettä. Daniela Nero Ruotsista. Hän hyppää ensimmäisenä heti kierrehypyn eteenpäin, 2,5 volttia koko kierteellä, 3,0. Yhdysvalloissa opiskellut, eli siellä on hyvät olosuhteet tämän lajin harjoitteluun. 25 ikävuotta ja hyvä! Ulrika Knaape siinä keskellä taputtaa edelleen Ruotsin joukkueen valmentajana. Anna Lindberg, hänen tyttärensä, hän lopetti viime vuoteen, ei ole enää näissä kisoissa ollut mukana. Havajilla itse asiassa Yhdysvalloissa Neeron opiskelupaikka on, ettei vain olisi tuolla Lajen yliopistossa, niin muistelisin. Hieno yliopisto, 61-50. Tiina Puntsel, ensimmäinen saksalainen tässä kilpailussa. Sieltähän on tulossa vielä Noora Subcinski. Puntsel oli siis karsinnan 10. Hän hyppää taaksepäin 2,5 volttia taittain ja aloittaa näin kilpailun 3,0 kertoimisella hypyllä. Epäonnistui näissä kahdessa ensimmäisessä molemmissa hypyissä karsinnassa. Nyt on parempi, mutta ei vieläkään täydellinen. Nimittäin Tiina Puntselhan on hallitseva Euroopan mestari tästä 3 metrin ponnahduslaudalta. Ja siinä mielessä tietysti oli aika moista, että hän jäi 10. alkukilpailussa. Sai vain 40 pistettä, 40,5 pistettä tästä alkukilpailussa. Nyt sentään 58,5, vaikkei tuo vieläkään tietenkään hyvä ole, kun 6 puolikkaat kaikilta mukaan otettavilta jäi. Hanna Stalin, katsotaanpa nyt, miten hän on toipunut parinsa Alicia Blackin kanssa eilisestä epäonnesta. Tai ei se ollut epäonnea, epäonnistumisesta. Lähti viimeiseen hyppyyn parikilpailussa 2. sijalta ja putosi 5. parinsa kanssa. Ei tullut sitä mitalia, joka näytti olevan jo puolittain kaulassa, kun viimeistä hyppyä lähdettiin menemään.
Tämä on sisäänpäin 2,5 volttia taittain siinäkin tasan 3 kerroin. Pikkuisen raskaan näköinen hyppy, ei noussut ilmaan kauhean hyvin ja sitten tuo veteen tulokin on juuri samanlainen, aika lailla raskaan näköinen. Ei missään tapauksessa yhtä hyvä kuin puntselihyppy äsken. Oli viime olympialaisissa muuten juuri se ensimmäinen kilpailija, joka ei päässyt loppukilpailuun, eli 13 Hanna Staaling, nyt 49,5 pistettä. Iloisen oloinen on Hanna, vaikka ei varmasti tyytyväinen tuohon hyppyynsä ollut. Anastasia Nedobika Ukrainasta on seuraava hyppääjä ja hänellä sama hyppy kuin Starlingilla äsken. 20 vuoden ikäinen ukrainalainen, eli siis parhaat kilpailuvuodet mitä ilmeisimmin vielä edessäpäin. Paljon parempi veteen tulo kuin Hanna Staalingilla. Oikein hyvä hyppy tähän mennessä, kilpailujen paras hyppy tähän mennessä, kun viides hyppy vasta toki tämä koko kisassa oli. Oikein hyvää. 7 ja 8 yllättävää hajonta. 7:sta 8.5 tuo arvostelu, mutta 1.7 jää voimaa ja 2.8 ja näin ollen 69 pistettä on hyvä määrä. Tässä vaiheessa 66 pistettä sai tuosta alkukilpailussa, eli paransi. Sitten Noora Subcinski. Parikilpailun kakkonen eiliseltä. Tiina Puntselin kanssa. Subcinski hyppää myös tuon saman hypyn kuin Staaling ja Nedobika äsken peräjälkeen. Sisäänpäin 2,5 volttia kerien. Niin, tämä tulee kerien, 2,7. Totta, edelliset hyppäsivät taittain, jolloin se on 3,0 arvoinen kerroin. Nyt se on helpompi, 2,7. Ja tässä täytyikin onnistua, jotta pääsee noilla kertoimilla sitten hyviin pistemääriin. Ei isoja virheitä, vähän roiskeita veteen tulossa, siitä vähennetään, mutta ei paljon. 7.5 jää voimaa ja 59.4 sama kuin alkukilpailussa. Alicia Black, Iso-Britannia, oli näistä brittihyppääjistä parempi alkukilpailussa. Hanna Staaling siis 9. ja Alicia Black tässä kuvissa 6. alkukilpailussa. Hän aloittaa kierrehypyllä eteenpäin 2,5 volttia koko kierteellä ja siinäkin tasan 3 kerrointa. Hyvä hyppy. Se on hyvä hyppy. 69 pistettä on tähän mennessä johtohyppy Nedobikalla ja nyt voisi uskoa, että tässä tulee vieläkin parempi, eli ensimmäinen 70 pisteen ylitys. Katsotaan, mitä tuomarit ovat mieltä, mutta näyttää hyvältä. Voimakkaan näköinen hyppy. Kyllä, 72 pistettä. Oikein hieno. Kaseilla tulee tuo 72 pistettä ja Black siirtyy johtoon. Nedobika kakkonen ja Daniela Neero Ruotsista on kolmantena. Kun vielä 5 kilpailijaa jäljellä ja ensimmäisenä heistä Karsina Viitonen, Uusi Freitag, Hollannin edustaja. Myös kierrehyppy, eli tuo äskeinen Blackin hyppy nähdään nyt sitten Uusi Freitagin versiona. Hänhän on syntyjään siis Uusi Freitag saksalainen, mutta hän on useamman vuoden jo edustanut Hollantia. Ei ole niin siisti mielestäni kuin Blackin hyppy, ei missään tapauksessa ongelmia tässä ole, mutta ei missään tapauksessa niin siisti veteen tulo ja näin ollen varmaan jää sitten tuon
haamurajan alle, eli 70 pisteen alle, jos siitä veteen tulosta sillä tavalla pikkuisen oli tuossa alussa vielä polvikoukkuakin. Tuomarit ovat ajan tasalla, 67,5, hyvät pisteet, mutta puoli pistettä jokaiselta vähemmän kuin Blackille. Neljä hyppääjää jäljellä, joista ensimmäisenä on Uusi Freitagin parikilpailu pari Inge Janssen. Hän avaa tuolla sisäänpäin 2,5 volttia taittaen 3,0 tässäkin kerrointa. Pitkä keskittyminen on Inge Janssenilla. Mutta suhteellisen hyvä veteen tulossa. Vähän ongelmia näytti ojennukset olevan kohdillaan, mutta ei tuo veteen tulo, ei se ikävä kyllä ole niin siisti kuin sen pitäisi olla. 7,5. Aika lailla hajoaa taas kuutosesta. 7,5 on nuo pisteet ja 7 ja 2, 1, 6,5 jää voimaa ja se tiputtaa pisteet 61,5 ja Janssen jakaa Daniela Neeron kanssa neljännen sijan. Nadessa Pasina, kolmonen karsinnassa, taaksepäin 2,5 volttia taittaen 3 tasan kerroin. Hyvä hyppy, nyt on hyvä. Alicia Black siis johtaa 72 pistettä. Anastasia Nedopiikkaa 69 ja Uusi Freitag 67,5 pistettä kolmantena. Ei varmaan ole ihan sen Blackin hypyn kaltainen. Jotenkin tässä ei sitten ihan sitä sulavuutta kaiken kaikkiaan ole. Vaikea eritellä, mistä se vaikutelma johtuu, mutta hyvä hyppyhän se on. 67,5 ja jaettu 3. sija. 2 kilpailijaa vielä avauskierroksella jäljellä. Victoria Kesar, joka tosiaan 4 kierroksen jälkeen alkukilpailussa oli vielä kärjessä, kunnes sitten Tanja Kanjoton huikea 75 pisteen hyppy viimeisellä kierroksella ohitti Kesarin. Sillähän ei ole mitään väliä tuolla alkukilpailulla. Onko ykkönen vai kakkonen, jos ei nyt sitten välttämättä halua olla viimeinen hyppääjä, silloin on merkitystä, koska se karsinta vain antaa käännetyn paremmuusjärjestyksen, hyppyjärjestyksen tähän. No niin, hyvä alku. 69 pistettä hän sai tästä taaksepäin 2,5-volttisestaan alkukilpailussa. Sehän tarkoittaa 7,5 ja 1,8 sinne. Aikamoiset ojennukset. Melkein tuntuu, että nilkat ojentuu jo yli. 69 pistettä. Tyytyväinen Ukrainan Kesar oli. Ja sitten Tanja Kanjotto. Anteeksi, joka siis otti jo huikealla erolla parikilpailussa eilen parinsa Francesca Dallapeen kanssa kultaa. Taaksepäin 2,5 volttia taittaen on Tanja Kanjotton avaushyppy. Ja edelleen siis johtaa Alicia Black 72 pistettä. Oi mikä hyppy! Huippu veteen tulo, ylivoimaisesti paras veteen tulo tähän mennessä tällä kierroksella ja täytyy tulla johtopisteet. Siis kaseilla tulee se 72 pistettä ja nyt sitten tulee varmasti kyllä enemmän. Tuleeko yseen ja peräti voimaa jääviksi pisteiksi, ei nekään varmasti liikaa olisi. No ei tule kuin 8,5, 76,5 pistettä ja kärkeen.
Nedopiika kakkosena, Black kakkosena, Nedopiika kolmantena yhdessä Keesarin kanssa. Näin meillä jäi valitettavasti tuo ensimmäinen Alena Kamulkina hyppy mainosten alle. Hän sai siitä 56 pistettä, yhteensä 104 pistettä. Se oli tuo ulospäin 2,5 volttia kerien. Ja nyt siis Daniela Nero, joka aloitti kisan oikein mainiosti. 61,5 pistettä oli hyvä saldo ja nyt tulee sitten eteenpäin 3,5 volttia kerien. Ja kyllä, sama tahti jatkuu. Aika hitaan näköiset voltit, mutta ehtii kuitenkin tehdä sen loppuun asti. Vähän liian kaukaa tulee ponnistus. Lauta ei tuosta heitä ihan optimaalisella tavalla. Mutta hyvin pelastaa. Ei kuitenkaan 60 pistettä tästä hypystä. Seiskat voimaa 58,8. Ja sitten noustaan katsomossa seisomaan. Tiina Puntsel, isäntämaan edustaja, hyppää ulospäin 2,5 volttia taittaa. Ja siinäkin kolme tasan kerrointa, niin kuin hänen ensimmäisessä hypyssäänkin. Puntselhan ei onnistunut avaushypyssä. 58,5 pistettä oli pettymys. Mutta Puntselhan epäonnistui pahemman kerran siinä ensimmäisessä hypyssä ja vielä tässäkin alkukilpailussa. Tämäkin on parempi kuin alkukilpailussa. Hän sai vain 40,5 pistettä, mutta vielä ei ole se sellainen ajoitus löytynyt Puntselin hyppyihin, jolla mentäisiin ihan noihin nappisuorituksiin. Hän sai karsinnassa siis molemmista hypyistään ensimmäisestä ja toisesta 40,5 pistettä ja nyt tulee toisen kerran 58,5, eli onhan siinä merkittävä parannus, mutta kyllähän Puntsel toki yli 60 mielellään 70 pisteen näistä olisi ottanut. Hanna Staling oli pikkuisen hankala avaushyppy ja tämä on se hyppy, jonka Alicia Black ja Hanna Staling epäonnistuivat parikilpailussa eilen ja menettivät mitalin. Tämä on eteenpäin 3,5 volttia taittain. Pikkuisen se menee yli, mutta ei missään tapauksessa samanlainen epäonnistuminen kuin eilen parikilpailussa. 6, 7, 6, 7, 6, 7, 6, 6, 7, 6, 6. Totta kai parantaa ensimmäisen kierroksen 49 pisteestään, mutta ennen kaikkea pääsi varmaan siitä kammosta, joka eilen tuli tästä hypystä parikilpailun epäonnistumisessa. Anastasia Nedopiika hyppäsi 69 pistettä avaushypyllään, hyppää nyt eteenpäin 3,5 volttia taittain. Siinä on se 3,1 kerrointa, joka on siis isoin kerroin, mitä tänään tässä kilpailussa tullaan näkemään. Aika monelta kilpailijalta nähdään sellainen, mutta nyt tulee hyvä. Veteen tulo varsinkin oikein hyvä tältä 20-vuotiaalta uuden sukupolven ukrainalaiselta. Nyt ei olisi mikään ihme, vaikka tästä tulisi 70 pistettä rikki. Ei tule, 68,2, eli sinne olisi vielä vähän tarvittu lisää tuomareilta, mutta 1,7 ja 2,7,5 jää voimaan. Joka tapauksessa Nedopiika tässä vaiheessa tietenkin kärkeen näistä neljästä ensimmäisestä. Nora Subcinski hyppää äsken nähdyn Nedopiikan tekemän saman hypyn. Subcinskihän jäi alle 60 pisteen avaushypyssä, joten nyt on parantamista siihen. Raskaan oloinen on tuo veteen tulo.
paljon parempi hyppy kuin ensimmäisen kierroksen hyppy. Mutta jos Nedopiika sai 68 pistettä, niin ei tästä millään samaa pistemäärää voi tulla. Vähemmän on pakko tulla. Pistettä, eli jää siis 6 pistettä Nedopiikan vastaavasta hypystä. Alicia Black aloitti taas puolestaan loistavasti 72 pistettä ensimmäistä hypystä ja nyt taaksepäin 2,5 volttia taittaen se on 3,0. Alicia Blackin sarjassa vaan ainoa pieni kauneusvirhe on se, että hän hyppää viimeisellä viidennellä hypyllään 2,7 kertoimisen hypyn, eli siinä antaa sitten väistämättä tasoitusta, jos sattuu vielä silloin olemaan kärkikahinoissa mukana. Ei ole niin hyvä ollenkaan kuin ensimmäinen hyppy valitettavasti. Siinä se mahdollisuus oli, mutta ja saman tien se meni. Tästä tulee huonot pisteet, ei voi mitään. Pikkuisen on polvetkin koukussa. Ja veteen tulohan ei ole hyvä. Siinä mennään yli. Raskas, niin kuin sanotaan, tuo veteen tulo. Vain 46,5 pistettä. Viisi hyppääjää toista kierrosta vielä jäljellä. Uusi Freitag aloittaa eteenpäin 3,5 volttia taittain. Ei ole toinen kierros ollut oikein häikäisevä. Melkeinpä voi sanoa, että suurin osa näistä ensimmäisellä kierroksella onnistujista on epäonnistunut. Freitag hyppäsi 67,5 pistettä. Se on semmoinen normisuoritus hänelle. Ja aika on vahva hyppääjä, jonka ponnistus on tietysti erinomainen, mutta sitten tuo veteen tulo, jos se ei ole ihan siisti, niin tuo roiskeisuus on sitten aikamoinen ja niinhän se on tässäkin. Niukasti 60 pistettä rikki. Sitten Freitagin parikilpailupari Inge Janssen. Ainoastaan 61,5 pistettä avauskierroksella. Nyt tulee se kierrehyppy eteenpäin 2,5 volttia koko kierteellä. Sehän tässä kaikilla kilpailijoilla on tuo kierrehyppy, jonka he ovat valinneet. Vähän hajoaa jalkojen ojennus veteen tultaessa. Veteen tulohan ei ollut mikään ihan huono. Mutta kyllä täytyy sanoa, että se ei jää tuomareilta huomaamatta tuo ojennuksen hajoaminen lopussa. Me näemme sen tässä nyt ja siinäkin on polvet koukussa. Ai, ai, ai. Siinä on jo hajontaa ja täällä vielä sitten näin. Nilkat ovat ihan niin sanotusti eri paria. Kukas tällä kierroksella nyt sitten onnistuu, kun jäljellä on enää 3 hyppääjää tällä hetkellä. Tosiaan ollut aika vaatimaton kierros tämä toinen kierros. Nadessa Basinan vuoro yrittää. Samainen kierrehyppy eteenpäin 2,5 volttia koko kierteellä tulossa myös Basinalta, jonka äsken roiskautti menemään Jansseen. No niin, nyt nähdään se onnistuminen. Basina hyppää, ponnistaa yllättävän kaukaa laudalta, tai ei siinä ole yllättävää, mutta yllättävää on se, että hän pystyy noin hyvän hypyn tekemään. Katsokaa, siinä on parikymmentä senttiä varpaitten ja laudan kärjen välillä, mutta silti pääsee komeasti ylös. Komea hyppy. Ei vieläkään 70 pistettä. Samainen 67,5, jonka hän sai jo avauskierrokselta. Ja Anastasia Nedopiika pitää ykköspaikkansa Ukrainan kilpailija. Basina menee kuitenkin kakkoseksi. Sitten Victoria Kesar. Hänkin hyppää kierrehypyn, saman kierrehypyn, jonka äsken näimme Basinalta.
Hyvä hyppy. Kesar on nuori. Juuri täyttänyt 21 vuotta, mutta jotenkin tuntuu hyvin varmalta suorittajalta jo nyt. Seven and half. 67,5 pistettä. Ei vielä ole tällä kierroksella nähty 70 pisteen hyppyä ja yksi kilpailija enää jäljellä, mutta häneltä jos keltä sitä voisi odottaa, Tanja Kanjotto. Eteenpäin 3,5 volttia taittaen 3,1 kerrointa. Kanjotton sarja hyppyjen kertoimet, vaikeusaste kertoimet 4-3 tasan hyppyä ja nyt 3,1. Eli tämä on siis hänen vaikein hyppynsä tässä sarjassa. Ei. Se on paha missi. Ja nyt täytyy sanoa, että olipas kierros, kun ei mikään tuntunut menevän niin kuin hyppääjät normaalisti tekevät. Ja siinä on ihan selkeästi polvet koukussa ja sitten vielä veteen tulo on surkea. Kuinka paljon sitten nimi painaa ja kuinka huonot pisteet tästä oikeasti tuleekaan? Jollekin nimettömämmälle tämä olisi sellainen nelosen, viitosen hyppy. No 5,5 jää kerran voimaa ja 2,6. 54 pistettä. Näin on kaksi kierrosta hypätty ja yllättävää on se, että näinkin vaatimattomia. Ja näin näemme Kamulkiina-hypyn uusintana, eli Alena Kamulkiina hyppää taaksepäin 2,5 volttia taittain. Saa tästä 66 pistettä. Tämä tulee näköjään vähän viiveellä, mutta tämä hyppy tosiaan jo äsken hypättiin tuon mainoskatkon aikana. Ja näin hänellä on 170 pistettä kolmen kierroksen yhteis jälkeen, mutta siis Nedobiika johtaa, Kesar toinen, Basina kolmas ja Tanja Kanjotto vasta neljäs. Kanjotto on kuitenkin vain 6,5 pistettä jäljessä kärkeä, joten hänellä on 3 hyppyä vielä aikaa tuo suosikkiasemansa lunastaa. Tässä on Daniela Neero. Hän hyppää kolmannella hypyllään taaksepäin 2,5 volttia kerien 2,8 kerroin. Neeron ongelma on se, että hänellä on pikkusen liian helppo sarja verrattuna noihin kovempiin kilpailijoihin. 1,2,7 ja 3,2,8 kertoimista hyppyä. Ainoastaan 54,6 hän saa vähän reilu 4 pistettä vähemmän kuin alkukilpailussa tästä hypystä. Tiina Puntsel on tosiaan nyt ne kaksi hankalaa hyppyänsä saanut tehtyä. Tosiaan alkukilpailussa ykkös- ja kakkoshypystä 40,5 pistettä. Tässä loppukilpailussa molemmista 58,5, joka on tietysti liian vähän mitaleita ajatellen. Mutta nyt sitten eteenpäin 3,5 volttia taittain 3,1. Jos tämä menee hyvin, niin nousee tilastoissa kovasti. Ja on se paras hyppy häneltä. Puolustava mestari näyttää kuitenkin pikkuisen jo niitä oireita millä, ja elkeitä, millä hän tuo mestaruutensa viime EM-kisoissa tällä 3 metrin ponnahduslaudalla otti. Saa 3 pistettä enemmän kuin alkukilpailussa, eli koko ajan parantaa alkukilpailuun nähden, mutta Puntselhan oli vasta 10. karsinnassa, että siinä mielessä parantamista onkin. Hanna Staling hyppää ulospäin 2,5 volttia taittaen tasan 3 kerroin. Ja yli menee.
Siinä taisi olla varpaat vähän yli laudan kärjestä, kun ponnistus lähti, ja se kyllä tietää ongelmia. Katsotaanpa nyt, olenko oikeassa. No kyllä ne ovat. Kyllä ne ovat, ja se ponnistus, niin kuin näette, niin se ei voi olla niin tehokas tuolla tavalla, mutta siihen nähden hän Hanna Staling selviytyy yllättävänkin hyvin tästä hypystä. 63 pistettä, se on hänen parhaat pisteensä tähän mennessä tässä kisassa. Sitten Anastasia Nedobika. Tähän asti hyvä kilpailu. 69 ja 68,2 pistettä aiemmista, ja nyt on tulossa ulospäin 2,5 volttia taittain 3 tasan kerroin. Aivan pikkuisen riiaroiskeinen tuo veteen tulo, näytti ojennukset, upean näköiset ojennukset. Voi kuvitella, että hänellä on jonkinlainen voimistelutausta, niin kuin kovin monella tietysti tässä lajissa on. Ja siinäkin taisi varpaat olla toisesta jalasta ainakin vähän yli. Eli kyllä tässä nyt pikkuisen takapakkia tulee, kun katsoo uusintana, niin onhan tuo veteen tulo vähän liian roiskeinen. Oi harmin paikka, 55,5 näin Ukrainan tuore tulokas menettää otettaan noihin mitalisijoihin, joissa hän vielä kahden kierroksen jälkeen komeasti oli kiinni. No, vielä on 2 kierrosta jäljellä. Nora Tsupšinski on myös ollut alakanttiin esiintynyt tässä loppukilpailussa taaksepäin 2,5 volttia taittaen. On hänen kolmas hyppynsä 3 tasan. Se saattaa olla Tsupšinskin paras hyppy tähän mennessä. Pikkuisen hitaasti lähtee pyörimään ja siinä on polvikoukkua. Ei mikään kaunis hyppy siihen nähden. Hyvä veteen tulo. Ei tule kuin 61,5 pistettä. Täsmälleen samat pisteet kuin alkukilpailussa. Tuosta hypystä. Ja sitten Alicia Black. Tämä on hänen vaikein hyppynsä. Eteenpäin 3,5 volttia taittaen. Siinähän on 3,1 kerroin. Sitähän olemme nähneet jo useammaltakin kilpailijalta, Tsupšinskilta, Nedobikalta, muun muassa Stalingiltakin. Siinä jää kamera vähän hassusti, ottaa tuon veteen tulon. No niin, siinä on tuo ongelma. Astuu melkein ohi. No ei se nyt ihan huono ole tuo veteen tulo, mutta on siinä koko ajan vähän sellainen työnteon maku, ei ole sujuva. Vain 60-45. Tämä ei nyt ole kohonnut kovin hyväksi tämä loppukilpailu. Täällä on nyt avauskierros lupasi enemmän. Toinen kierros sitten meni kaikilta melkeinpä alakanttiin enemmän tai vähemmän, jopa Tanja Kaniottolta. Uschi Freitag. Ja tuo on taas tuo ranking 11, niin se on live ranking, eli nämä 3 hyppyä hypänneet otetaan siihen mukaan. Uschi Freitaghan ei toden totta ole 11 kahden kierroksen jälkeen. No niin, nyt se pyörii. Siinä on myös tuota polvikoukkua heti lähtöä vaiheesta ja se pyörii sillä tavalla, että se ei lopu vielä tuo niin veteen tuloon niin kuin pitäisi, ja vain 55,5 pistettä. Ei ole Uschi Freitagkaan tänään ollut häävi.
tässä kilpailussa? Onko sitten jo kilpailuväsymys yksinkertaisesti kaikkia naisia vähän vaivaamassa? Inge Jansen. Eteenpäin 3,5 volttia kerjen. Siinä on 2,8 vaikeus, kun sen tekee kerjen. Melkoisen korkealle hyppää, eli hyvä lähtö. Mutta ei siinä sitten sen jälkeen hirveästi hyviä asioita valitettavasti tapahdu. Yli se vaan menee. Ja sitten kun kerrointa on se 2,8, niin ei tule 60 pistettä, vaikka seiskat voimaan jäävätkin. Kolme kilpailijaa jäljellä tällä kierroksella. Nadessa Pasina hypännyt tasaisesti 67,5 pistettä molemmilta ensimmäisiltä hypyiltä. Ja tuo vähän häiritsee tuo previous ranking, joka ei toden totta ole 11 kahden kierroksen jälkeen. Sehän tässä pitäisi näkyä, eikä se live-tulos, jossa on suurimmalla osalla tässä vaiheessa jo hypättynä kolme hyppyä ja Basinalla siihen otettiin vain kaksi. No niin, se on hyvä hyppy ja tässä jo antaa pieniä virheitä anteeksi, kun noita epäonnistumisia tulee kaiken aikaa. Pasina 61,5 pistettä, aikaa vähän, mutta silti hän johtaa. 196,5 pistettä vie hänet Nedobigan edelle ja Tiina Puntselon kolmantena, kun kaksi hyppää jää vielä jäljellä, eli Victoria Kesar, joka oli kakkonen siis kahden kierroksen jälkeen, eikä suinkaan 11, mikä siinä nyt näkyi tuossa ruudussa. Tanja Kanjotto putosi viidenneksi, hän on vielä sitten Kesarin jäljessä hyppäämässä tältä kierrokselta. Kesar tekee tasaista työtä, ei häikäise, mutta ei myöskään epäonnistu. Hänellä on 69 pistettä ja 67,5 pistettä alla. Näin tästä ei sellaista pistemäärää tule. Tuo veteen tulo on roiskeinen. Ja nilkatkin siinä hajoavat ojennuksesta, eli aikamoinen lasku ja 54 pistettä vain. Kolmanneksi. Basina Nedobiga Kesar ja ei 200 pistettä kenelläkään vielä täynnä. Nadessa Basinalla 196,5 ja Kanjotto tipahti siis neljänneksi viime hyppynsä jäljiltä. Kierrehyppy eteenpäin 2,5 volttia koko kierteellä. Parempaa Kanjottoa. Hän ei saanut tästä kuin 58,5 pistettä karsinnassa. Nyt tulee huomattavasti enemmän, eli paikkaa sitä, minkä viime kierroksella menetti. Pikkuisen myöhässä ehkä tuossa vaiheessa tulee kiire, mutta pelastaa hienosti veteen tulolla. Ja näin on Kanjotto ottanut jälleen ykköspaikkansa. 69 pistettä ja isä Giorgio sieltä jotain pikkuisen kommentoi, vaikka tässä vaiheessa ei enää asialle mitään voi. Tanja Kanjotto johtaa siis yli kolmen pisteen erolla. Nadessa Basina, Anastasia Nedobiga seuraavina. Ja Nedobigahan on kova yllättäjä, koska hän oli vasta kahdeksas alkukilpailussa. Mutta Basinahan oli kolmonen. Kaksi kierrosta vielä jäljellä. Kolme kierrosta on hypätty. Alena Hamulkina hyppää seuraavaksi sisäänpäin 2,5 volttia taittain kolme tasan kerrointa. Ja Hamulkina on nyt siellä ihan oikeasti viimeisenä 12 kolmen kierroksen jälkeen.
On kuitenkin vain 1,5 pisteen päässä Hanna Stalingista, joten ei missään tapauksessa ole vielä menettänyt peliä noista paremmista sijoituksista. Ja 5 pistettä alle, 5 pistettä Janssen ja Neeron takana. Sisäänpäin 2,5 volttia taittaen siis tämä hyppy, 3 tasan kerroin. Niin paljon parempi kuin edelliset hypyt häneltä, eli tällä tyylillä ei varmastikaan jää viimeiseksi, jos vielä viimeisen hypyn tätä luokkaa hyppää. Hieno 66 pistettä. Oikein hyvät pisteet. Daniela Neero hyppää puolestaan ulospäin tuon 2,5 volttia, tekee sen kerien. Ja kerien tehtynä se on 2,8. Siinä se ongelma on, että 4 hyppyä Neero tekee kerien. Taittain tehden niistä olisi saanut 0,2 jokaisesta enemmän kerrointa. Ja nyt menee yli oikein pahemman kerran. Hyppyhän lähti korkealle. Siinä oli aikaa tehdä tuo, mutta ehkä sitten liikaakin aikaa, koska hyppy menee pahemman kerran yli. Näin 39 pistettä ja näin ollen Hamulkiina meni reilusti Neeron edelle tällä 4. kierroksella. Tiina Puntsel. Edellinen hyppy oli mainio, 68 pistettä siitä. Ja nyt tulee sisäänpäin 2,5 volttia taittaen 3 tasan. Parantaa. Ne ensimmäiset 2 58,5 pisteen hyppyä olivat niitä, joissa hän takerteli tosiaan alkukilpailussakin, mutta nyt on sitten tahti ollut toinen niin kuin alkukilpailussakin oli. Tästäkin tulee reilut 60 pistettä. Hän sai tasan 60 pistettä tästä alkukilpailussa, mutta nyt varmasti tulee jo ylikin. Kyllä, 63 pistettä, kun 7 jäävät voimaan. Hanna Stalingin rytmiryhmä siellä katsomossa kannustaa Stalingin. Kilpailu on kuitenkin mennyt aika lailla pieleen, mutta nythän sitä on vielä pari kertaa mahdollisuus parantaa taaksepäin 2,5 volttia taittain 3 tasan kerroita. Kyllä. Ei mitään häikäisevää, mutta kyllähän tässäkin taas kaikki mahdollisuudet siihen, että 7 jäävät voimaan ja silloin mentäisiin 60 pisteen yli. Ja sehän nyt on jo sitten huomattavaa parannusta. Näin, 63 pistettä hänellekin, eli 7 tosiaan voimaa. Ja Anastasia Nedopiikka, joka epäonnistui edellisessä hypyssään hiukan, sai vain 55 ja risat. Nyt olisi sitten taas palattava sinne 68,9, mitä hän teki 2 ensimmäisellään taaksepäin 2,5 volttia taittain myös hän, niin kuin Hanna Staling äsken.
valinnut hypykseen tähän neljännelle kierrokselle. Yli menee, voi voi, kyllä tää sarja nyt vaan kuivuu kasaan. Nedopiikalla alkoi, kaksi ensimmäistä olivat tosi hyviä ja lupauksia antavia, mutta kaksi seuraavaa ovat sitten aika lailla vaatimattomampia, aika paljon vaatimattomampia. Pikkuisen on polvissa koukkua. Ja yli menee tuo hyppy. Vain 52,5 pistettä. Nora Subczynski. Ulospäin 2,5 volttia taittaa ja kolme tasan siinäkin kerrointa. Subczynski on tehnyt aika tasaista sarjaa, huonoin 59,4 ja paras 62 pistettä, mutta tasaisesti sinne keskivälille tätä 12 finaalia tuolla sitten sijoituttaisiin. Pistettä sai karsinnassa tästä, joten parantaa siihen nähden tietysti aivan valtavasti. Hyvä veteentulo. Voipa olla paras hyppy tähän mennessä ja onkin 64,5 pistettä. Sitten Alicia Black. Alicia Blackin toinen hyppy meni pieleen, sen takia hän tipahti tulosluettelossa, mutta hänellä on alla kuitenkin se avauskierroksen 72 pistettä. Nyt tulee ulospäin 2,5 volttia taittaen tasan kolme kerrointa. Vähän roiskeinen on tuo veteen tulo. Ponnistus näyttää lähtevän oikein hyvin, korkeutta löytyy, pitäisi tuolla ponnistuksella hyvin ehtiä tehdä tämä ja niin hän periaatteessa ehtiikin, mutta ei sittenkään. Aika usein 49,5 aika usein näissä kilpailussa käy kuitenkin niin, että loppukilpailun taso on kovempi kuin loppukilpailussa on kovempi taso kuin alkukilpailussa, mutta täällä on aika paljon kilpailijoita, joilla on isompia vaikeuksia ollut tässä kisassa kuin alkukilpailussa. Uusi Freitag. Hän hyppää myös ulospäin 2,5 volttia taittain kolme tasan. Siinä siis kerroin. No niin, nyt on ilmavuutta. Kuten sanottu, hänen ponnistuksensa on niin voimakas ja vahva, että hänen periaatteessa aikaa tehdä tuo. Ja tällä kertaa ei pelkästään periaatteessa. Tämä on erittäin, tai voisi sanoa, että ojoi, siinä on polvikoukkua kyllä, mutta Freitagin paras hyppy tässä kisassa. Näin uskaltaisin veikata ja 63 pistettä takaa, että näin on. Ei sentään. Ensimmäisellä hyppyllä tuli 67,5. Tiina Puntsel, Nora Subczynski ja Uusi Freitag ovat tällä hetkellä kärkikolmikkona, kun neljä kilpailijaa tältä kierrokselta hyppäämättä. Inge Janssen edelliselläkin tuli vähän takapakkia, sitäkin edellisellä ja ulospäin. 2,5 volttinen on Jansseninkin valinta ja nyt menee aika rajusti yli. Pistettä tuli parikilpailuparille Freitagille äsken, tästä ei 60 pistettä tule. Inge Janssen oli alkukilpailussa
kuutisen pistettä Freitagia parempi, 57 pistettä tästä, 231 pistettä. Ja näin on sitten 15 pistettä Freitag tässä vaiheessa, Usi edellä Ingeä. Kolme kilpailijaa siis jälleen jäljellä tätä kierrosta, kun Nadessa Basina tulee eteenpäin 3,5 volttia taittaen. Se on se 3,1 pisteen kertoiminen hyppy, ja tässä se onnistuminen pitää tulla, jos hän meinaa, ja meinaa tietenkin Tanja Kanjotton tässä mestaruudesta haastaa. Hyppää eteenpäin, ei ylöspäin. Taisteli kuitenkin kohtalaisen hyvin tuo hypyn läpi, mutta eihän se missään nimessä ole hyvä. Tässä tulee se ongelma. Hän hyppää tässä vaiheessa jo selkeästi pää- ja ylävartaloon tuonne eteenpäin eikä ylöspäin. Ja sen takia se hyppy ei nouse niin korkealle kuin sen pitäisi. Ja tuo menee sitten yllättävää, että noinkin hyvin pelasti hypy. 55,8 pistettä jättää kuitenkin aika paljon toivomisen varaa. Hän menee kuitenkin tässä vaiheessa kärkeen, eli mitalissa hän on edelleen tämänkin jälkeen kiinni, mutta kyllä nyt saa ehkä jo, jos ei sitten Kanjotto epäonnistu, niin saa kyllä jo tuon mestaruushaaveen heittää. Victoria Kesar oli kakkonen karsinnassa, mutta tämä ei ole mennyt niin hyvin tämä varsinainen kilpailu. Nyt pitäisi sitten tuosta ulospäin 2,5. Oi, oi. Hyvä, että pysyi tuossa. Huhhuh. Se meinasi olla ihan täysi ongelma. Mitäs siinä tapa? Ai, ai, ai. Hän oli menossa jo yli tuosta laudasta. Kuinka, oi oi, liukastuminen. Se. Siis tässähän käy niin, että hän saa tehdä tuo hypyn uudestaan, mutta ikävä kyllä häneltä vähennetään 2 pistettä siitä, kun hän joutuu tämän uusiksi ottamaan. Voi voi. Siihen nähden käsittämättömän hyvä hyppy. Ja yleisö kyllä antaa suosiot siitä, että tuon kaiken kamaluuden jälkeen hän tosiaankin pystyy vielä tuollaisen hypyn tekemään. Siinä on kyllä polvet koukussa, mutta hyvin taistelee. Jokaiselta tuomarilta, siis kaikilta tuomareilta, vähennetään 2 pistettä. Ja kun sitten kertoimella sitä vedetään, niin ei siitä tule kuin 43,5 pistettä. Voi voi, siinä meni kyllä mitali melkoisella varmuudella Kesarilla. Tanja Kanjotto palasi toisen kierroksen epäonnistumisensa jälkeen, kolmannen kierroksen hypynsä jälkeen johtoon. Sisäänpäin 2,5 volttia taittain on tämä hyppy. Siinä se tuttu 3 tasan kerrointa. Kanjotto tarvitsee vain 53 pistettä mennäkseen ykköseksi, koska Nadessa Basina siellä kakkosena on, eikä Basinakaan saanut kuin 55,8 pistettä. Kyllähän tästä nyt se 53 pistettä tulee komeasti ja enemmänkin, mutta ei tämä mikään Kanjotton parhaita hyppyjä ole. Kyllä tämä viimeinen kilpailu täällä Berliinin uimahypyn EM-kisoissa, se on ollut aika vaatimaton tasoltaan, se on kyllä nyt pakko sanoa. Pistettä ja lähes 12 pisteen etu viimeiseen hyppyyn lähdettäessä kakkoseen Basinaan. Tiina Puntsel nousi komeasti kolmoseksi ja toinen saksalainen Nora Subczynski on vajaan pisteen päässä neljäntenä, eli saksalaisten ja sitten Usi Freitagin ja Anastasia Nedopiikan välillä vielä käydään kovaa kamppailua ainakin kolmossijasta. Ei Basinakaan turvassa vielä kakkosena ole. Todella tiukkaa, todella tiukkaa. Final round of dives, representing Belarus,
Alena Hamulkina aloittaa viimeisen kierroksen. Ja Hamulkinahan on parantanut alkukilpailuista melkoisen paljon. Hän on seitsemäntenä ja kierrehyppy tulee häneltä viimeiseksi, eli eteenpäin 2,5 volttia koko kierteellä. 3 tasan siinäkin on kerroin. No niin, se päättää ihan hienosti. Ei se tietenkään mikään hyvä veteen tulo ollut, mutta muistetaan nyt, että Hamulkina oli kuitenkin karsinnassa 12, eli pääsi viimeisenä tähän loppukilpailuun. Ja siihen nähden, kun hän lähti tähän hyppyyn viimeiseen kierrokseen 7. sijalta, niin hän on tehnyt erinomaisen kilpailun, joka päättyy 51 pisteen hyppyyn, joka tietysti on pikkuisen alakanttiin, mutta joka tapauksessa 287 pistettä on 24 pistettä enemmän kuin alkukilpailussa. Daniela Nero. Viimeisiä hyppyjä hän on vähän, tai ainakin tuo 4. hyppyhän meni aika lailla pieleen, alle 40 pistettä. Ja jälleen tulee kerien tehty hyppy, eli sisäänpäin 2,5 volttia kerien, siinä on 2,7 kerrointa, eli suhteellisen vähän. Se oli helpohko, mutta siistihän se on, ei siinä mitään, 50 päälle mennään tällä todennäköisesti, vaikka kerrointa ei siinä kovin paljon olekaan. Mutta Daniela Nerokin kuuluu todennäköisesti niihin, katsotaan nyt nuo pisteet, 51,3 kyllä kuuluu niihin kilpailijoihin, jotka hyppäävät huonommin kuin alkukilpailussa. Sitten Tiina Puntsel, joka on noussut taistelemaan mitalista. Tosiaan puolustaa mestaruutta, siihen ei enää ole mahdollisuutta sen verran kaukana. No, aina on mahdollisuus, jos edellä olevat täydellisesti epäonnistuvat, mutta jos tehdään normaalisuorituksia, niin Puntselilla ei ole mahdollisuutta mestaruuteen, mutta aivan upealla suorituksella hopealle, ja 3. sijaltahan hän lähtee tähän hyppyynsä. No niin, isoa hyppyä tarvittiin ja sellainen tuli. Nyt jännitetään tuomaripisteitä. Yli 60 pistettä tästä täytyy tulla, mutta kuinka paljon? Hyvä kohta hypätä. Erinomainen ajoitus ja siinä on myös ojennukset kohdillaan. Kyllä tästä tulee hyvät pisteet. on Puntselin parhaat pisteet tähän mennessä ja nyt ollaan hyvin lähellä semmoisia pisteitä. No se oli 3,1 ja 66, 314,2 on johtopisteet tässä vaiheessa. Tiina Puntselin ilmeestä vähän näytti, että hän odotti ehkä enemmänkin, mutta kyllähän se ihan hänen parhaita hyppyjään oli. Tässä oli 3 tasan kerrointa ja siinä 3,1 tuli se pari pistettä enemmän, eli samat pisteet. Hanna Staling on ollut vähän vaikeuksissa tässä koko ajan. Edellinen kierros oli sentään kohtalaisen hyvä. Kierrehyppy eteenpäin 2,5 volttia koko kierteellä hänen päätöshyppynsä. Näyttää siltä, että kilpailijat ryhdistäytyvät tähän viimeiseen hyppyynsä ja näitä epäonnistumisia, joita tässä kilpailussa on tosiaan nähty, niin niitä ei nyt nähdä. Tämäkin on hyvä hyppy. 63 pistettä. Seiskat jäävät 3 tasan kertoimisessa hypyssä voimaan ja silloin tulee se 63 pistettä ja ei ihan 300 pistettä. Mutta kakkoseksi 4 kilpailijan jälkeen kuitenkin. Nedo Piika. Kierrehyppy hänelläkin samainen kuin Stalingilta äsken, tulee viimeiseksi.
siinä aika kaukaa laudan takaa. Hyppys ei nosta häntä riittävän korkealle. Ja sitten jalathan ovat vielä kaukana ojennuksesta siinä vaiheessa, kun hän tulee veteen. Kyllä. Tiina Putsel siellä puree kynsiä johtoasemassa tällä hetkellä aika reilussa sellaisessa, mutta tässä on sitten todellinen uhkaaja Puntselille. Nora Subcinski-maan nainen hyppää myös tuon kierrehypyn viimeisenä hyppynään ja 67 pistettä tarvitsee Subcinski, kun lasken oikein. Kyllä, 67 pistettä tasan riittää Nooralle ykköspaikkaan. No niin, mitä sieltä sitten tulee? Nyt sitten vaan odotellaan tuomareiden pisteitä. En itse ainakaan uskalla yhtään sanoa, tuleeko 67, eli 7,5 sieltä pitäisi tulla, jotta näin kävisi, että Noora menisi kärkeen. Iloinen ilme, ja kyllä, 70 pistettä rikki ja ykköseksi. 317,9, eli yli 3 pisteellä. Melkein 4 pisteellä Tiina Puntseli, joka siellä ilmi selvästi näki, että nyt siinä taisi se mitalitoivu mennä. Mutta saksalaiset kärjessä, Alicia Black tulee seuraavana vuoroon, hänen kilpailunsa on ollut vaikea. Eikä mitään mahdollisuutta, ei edes matemaattisesti, teoreettisesti, koska hän tarvitsisi pitkästi yli 80 pistettä ja tästä hypystä ei sellaista voi tulla, kun 2,7 on kerroin. Sisäänpäin 2,5 volttia kerien siis. Se on siisti hyppy, mutta tosiaan niin kuin sanottu, 2,7 kerrointa takaa sen, että todella hyvät pisteet tarvitaankin, että päästään yli 60 pisteen. 7,5 pitäisi jäädä voimaan yli 60 pisteeseen päästäkseen. Puoli, eli jää puolella pisteellä Alena Hamulkiinan taakse. Viisi kilpailijaa jäljellä, Usi Freitag. Yli 70 pistettä tarvitsee Usi Freitag päästäkseen Subcinskin edelle. Pitkästi yli 70 pistettä, koska Subcinski oli pikkuisen edellä ja otti itse 70,5 pistettä. Nyt pitäisi nopeasti laskea tuosta. Se on 54, 60, 74 pistettä pitäisi peräti tulla, jotta menisi kärkeen. Se on sen verran roiskeinen tuo veteen tulo, että ei siitä niin huippupisteitä voi tulla. Joten kyllä siellä Noora Subcinski voi kohta huokaista helpotuksesta, kun saamme Usi Freitagin pisteet. Ja itse asiassa voi huokaista myös Tiina Puntsel. Puntselhan on vain sen melkein 4 pistettä jäljessä Subcinskia. Eli kyllä ehdottomasti jää 2 saksalaista kärkeen tämän hypyn jälkeen. Kyllä tasan 60 pistettä ja kolmanneksi. Melkein 8 pistettä. Puntsel pitää Freitagin takanaan. Subcinski, Puntsel, Freitag siis tässä vaiheessa 3 kärki. Inge Janssen. Ja hänellä on pitkä matka tuonne Subcinskiin. 85 pistettä melkein, eli ei tule johtohyppyä tästä, vaikka tekisi minkälaisen. Taaksepäin 2,5 volttia taittain. Usi Freitagin kolmossijaa voi
onnistuessaan uhata tällä hetkellä. Siihenkin tarvitaan yli 75 pistettä, mitä tästä ei tule. Ei millään. Ei millään. 7, 6, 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
Vai 57 pistettä ja jää sinne jopa Nedopiikan taakse, eli Ukrainan Nedopiikakin pysyy Janssenin edellä ja Noora Subcinskia alkaa jännittää oikein tosissaan. Johtaa siis kilpailua, kun kolme kilpailijaa jäljellä. Nadessa Basina hyppää tuon ulos päin 2,5 volttia taittain ja Nadessa Basina tarvitsee 46 pistettä, joka on täysin mahdollinen. No niin. Komea hyppy. Vain 55,5 pistettä Nadessa Basina hyppäsi alkukilpailussa tästä, mutta tämä on paljon parempi. Paljon parempi ja väittäisin, että kyllä tässä nyt tuli johtohyppy. Annetaan kaikessa rauhassa tuomareitten tehdä tehtävänsä. Eli 66 pistettä jos tulee, niin hän siirtyy tässä vaiheessa kärkeen. Tulee yli 70 pistettä ja on ykkönen. Kyllä. Basina johtaa, Subcinski toinen ja Tiina Puntsel tipahtaa kolmanneksi. Ja varmasti tietää, että se tarkoittaa myös sitä, että Tiina Puntsel tipahtaa palkintokorokkeelta, koska Tanja Kanjottohan siellä on tuolla viimeisenä tulossa. Victoria Kesar, joka oli siis kakkonen tuossa alkukilpailussa viimeksi. Muistatte, miten hänen kävi. Hän joutui ottamaan hyppynsä uudestaan ja hyvä, että pysyi laudalla. Ensimmäisessä yrityksessä sai sitten lopulta vain 43 pistettä. Siinä oli jälleen ongelmia tuossa laudalla, mutta sen hän selvittää tällä kertaa. Mutta tästähän ei enää puhuta mitalista, vaan ylipäänsä siitä, että selviytyy Kesar tästä kilpailusta. Mutta tämä on hyvä hyppy. Mitenkä ihmeessä hän pystyi tekemään noin hyvän hypyn, kun siinä oli varpaat ulkona laudasta ja hän hyppäsi eteenpäin ja silti melkein 70 pistettä. Eli nyt tiedetään sen, että Basina on vähintään kakkonen, Subcinski vähintään kolmonen ja jos Tanja Kanjotto normaali hyppynsä hyppää tällä ulospäin 2,5 volttisella, niin näin myös käy. Eli Basina jää kakkoseksi, Subcinski kolmoseksi. Kanjottohan tarvitsee 59 pistettä. Ja se pitäisi olla ihan vakiosuoritus. Mutta ylihän se menee. Yli menee hyppy ja mitä sieltä nyt sitten tuomarit tarjoilevat? Kerranhan hän jo epäonnistui ja sai 54 pistettä. 59 pistettä tarvitsee, jotta menee Basinan edelle. Ja 54 pistettä tarvitsee, 53,5 pistettä tarvitsee Subcinskin edelle. Ja 54 jää kakkoseksi ja Nadessa Basina Venäjältä ottaa Euroopan mestaruuden ja ei voi uskoa tuota tilannetta todeksi, pitää siellä käsiä naaman edessä, kun ei meinaa uskoa, että näin voi käydä. Tanja Kanjotto on kakkonen ja voittaa vain 0,35 pistettä Noora Subcinskia. Subcinskille kuitenkin lohdutukseksi pronssimitali. Ja Tiina Puntsel tosiaan sitten niukimmalla mahdollisella tavalla, mutta harmillisella tavalla sitten kuitenkin joutuu luovuttamaan mitalin pois. Sitten Freitag Kesar, joka oli siis kakkonen alkukilpailussa, putoaa kuudenneksi. And some European divers, please ensure you stay with us.
Meine Damen und Herren, in Kürze bitte die Siegerehrung des Finales Reiter der Damenstadt. Näin siis mestaruus Pasiinalle, Kaniottolle hopeaa ja Subcinskille bronssia. Näin ovat Euroopan mestaruusuimahypyt tältä erää käyty. Mielenkiintoiset kisat. Pakko sanoa, että tämä viimeinen kilpailu ei tasoltaan noussut ihan niin huikeaksi kuin normaalisti viimeinen kilpailu, mutta silloin yleensä viimeisenä hypätään tuo miesten 10 metrin kerroshyppy, joka tänäkin vuonna oli huikaiseva hieno kilpailu. Joka tapauksessa paras saatiin tässäkin karsittua täältä ja Pasiina Nadessa. Pasiina, voi sanoa yllätysmestari. Tanja Kaniotto jätettiin kakkoseksi, Noora Subcinski siis kolmas ja kiitokset uimahyppyseurasta tältä erää. Mukavaa illan jatkoa. We'll be right back.